No niin, pitkästä aikaa vähän tällaista treenivideoa tulille, nimittäin nyt ollaan menossa katsomaan uutta Bronx Gymia, joten pysykää mukana. Jännitys tiivistyy, eli toi ovi tuolla auton takana tällä hetkellä. Siitä mennään sisään ja tässä on tosiaan loistava, ellen sanoisi täydellinen säkinheittopaikka. Tuon puomi ylipääsee tässä heittelee säkkiä. Voin sanoa, että on muuten hauskaa puuhaa. Ja renkaitakin käänneltäväksi. Ja tästä tosiaan. Täällä pääsee atlaskiviä nostelemaan ja on näitä vahvin laji juttuja. Tuolla on vielä kaikenlaisia kantojuttuja ja muuta lisää. Tiukat setit. Ja sitten ihan niinkö, täällä on joku lasten nurkkauskin. Ja sitten ihan tällaisia niinku perus todella hyviä laitteita. Kyllä kelpaa treenata. Lähdetään katsoa mitä pientä sitä itse tekisi. Tästä mä oon innoissani, että täällä on tällainen lantionnostolaite. Nyt mä testaan eka kertaa, katsotaan millaista sähläystä. No joo, vähän tällaista asennoettimistä tossa, mutta nyt mä teen vielä pari sarjaa sitä, eli jokaista ajattelin tehdä 3 sarjaa. Sitten tässä tällainen takareisilaite, varmaan teen siinä. Ja sitten etureisiprässiä varmaan vähän ja sitten tää on ihan loistava, tällainen kylkilaite. Sitä tuun tekemään tänään. Ja sitten varmaan vatsoi tuolla vielä. Ja nyt ekaa kertaa tälle matolle. Tää on tällainen, missä voi tässä on sopiva jousto. Ei semmonen, että se upottais huonolla tavalla, vaan sopiva jousto. Tässä on ihan loistava tehdä just tällaisilla paljasjalkakengillä tai sitten sukkasilleen vaikka juoksudrillejä. Ja sehän tekee tosi hyvää jaloille, että päästä tekemään ilman kenkiä, missä on vaimennus. Tässä pystyy nyt tehdä ihan, siis vitsi kyllä nyt kelpaa. Ja sitten tietenkin nämä kannot ja kaikki muut, mitä tässä sitten tehdään just kaasupullot ja salkut ja kehikon kannot ja merimieskannot ja säkin kannot ja kaikki mitä tässä nyt tekee, niin tää on ihan tää on täydellinen alusta. Kyllä. Jospa noin tekisi 3 sarjaa ja koht pääsitte ihailemaan tuota kylkilaitetta. Tein itse asiassa nämä reidet vuorosarjoina, niin en mä niin kauan aikaa. Nyt on tehty 3 sarjaa molempia ja tää on muuten yksi sellainen, mitä tulee kans sit tehtyä talvella tää trap-baari. Etten sanois ässää kamaa.
Sitten täältä käännät. Nyt kumis. Eiku niin, tätä liikutetaan joo. Eiku väärä suunta. Näin. Ja yleensä muuta se, kun sellainen havainto, mikä nyt ei tietenkään ollut yllätys. Mutta kun yleensä tulee tehtyä raskas penkki, tai siis sellainen puoliraskas ja sitten pari jotain raskasta sarjaa niin kuin yläselkää viikossa. Et se on niin kuin mun yläkroppatreenit tavallaan kerran viikossa sellainen. Niin nyt en tehnyt mitään raskasta pari viikkoa. Niin kyllä oli, vaikka muutenkin tekee niin vähän tavallaan, niin kyllä oli vielä jotenkin erityisen letkeä olo käsissä ja kaikkialla tossa toissapäivän juoksukisassa, että niinku oli tosi letkeä aukinainen olo, mikä ei ole niinku jumissa. Ja et en aio kyllä tehdä nyt kesällä, tai siis tässä seuraavan kuukauden aika mitään. Ehkä jonkun ykkösen voisi ottaa jollain 90% niinku maksimista. Et ehkä jonkun semmoisen, että kävisi jossain vähän ylempänä. Mutta niinku ei mitään jumittavaa yläkropallekaan. Et mä oon ruvennut tajua sen niinku yläkropan ja käsien merkitys kaikin tavoin. Teknisesti se, että miten tärkeää on lämmitellä ennen juoksua. Esimerkiksi muutamat räjähtävät punnerukset ja tällaista. Ja niinku ottaa kaikessa ne huomioon ihan samalla tavalla kuin jalatkin. Mä nyt kuvaan kaikkia vaan yhden sarjan, koska mitä sitä turhaa. Nyt tehdään vielä tällaista vatsalaitetta. Vatsoissakin mä oon niinkö tykästynyt voimapyörään ja sit sellaiset roikkuu tangossa ja nostaa niinku jalat ylös. Niin niitä kun mä rupesin tekemään, niin se oli oikeastaan eka kerta, kun mä jaksoin rupea tekemään säännöllisesti vatsoja, koska ne oli silleen, että tuntui, että niissä on jotain järkeäkin tehdä. Nyt kun nämä laitteet tuli tänne, niin nyt mä kyllä rupean tekemään myös noita. Hei, no mä en nyt jaksa käännä tätä kameraa itseänsä, ne kuvataan vaikka tälleen tuolta peilin kautta, että moi! Niin ei muuta kuin tulkaa itsekin kokeilemaan, jos nappailee. On kyllä mukava sali. Kun pystyy tähän kaikki sellaiset perushyvät jutut, aina on tilaa treenata hyvin ja mukavaa porukkaa ainoastaan käy täällä, mitä on niinku törmännyt, niin kaikki on hyvin mukavia tyyppejä ja sitten pystyy tehdä näitä erikoisjuttujakin, jos semmoiset kiinnostaa, niin kuin testailla vähän atlaskiviä ja kaikenlaisia otevoimatankoja, mitä tuolla on otevoimajuttuja ja voimalajeja, vahvamieslajeja, vahvanaislajeja. Niin ja sitten se säkin heitto tosiaan tuolla ulkona, ai vitsi se on siistiä. Se on kuitenkin aika pitkä se aika kuitenkin, mitä ei ole lunta maassa, että puolet vuodesta varmaan niin pääsee hyvinkin heittelemään tonne säkkiä. Niin ja kesällä, mitä luksusta se on mennä tuonne ulos heittelemään niitä vaikka kaverin kanssa. Niin kyllä, jes, hei kiitos kun katsoit videon ja palataan asiaan.